Meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuteen videoon. Pari tai videoaiheena on Jonttun vlogiputki 30-230. Joo, ajatellaan. 30 putkeen olla tehnyt. Joo. Tänään ei tuu live, mappulive, jos huomenna tulis, koska huomenna on mappupäivä mun mielestäni. Ja tällä hetkellä soittolistalla, kyseisestä soittolistalla soi elastinen, jaha, toi oli koristelu vappu autonksi. Serpentiini tai jotain tollaista leijustoista. Mikä hit? En tiedä mikä se on. Katolla mun sitten. No, siellä voi olla joku nuoriso. Niin. Kuutelemassa. Pannumestari lähettää katsojille terveisiä. Mappu terveisiä. Toivottavasti tää ei oo siitä kuvattu väärinpäin. Se olis kai anolo. Tänään en päässyt ihan viiteen videon tavoitteeseen, mutta... Se ei se nyt mitään haittaa. Se aika kuluu niin sairaan nopeasti. Niin. Täytyy opetella se. En mä tajunnut sitä, kun siinä höpöteltiin menemään. Että... Aika kuluu noin sairaan nopeasti. Jos sitten ymmärtää, missä me käytiin, niin me käytiin kaverilla. Niin oli koko köyri kasassa. Koko köyri kasassa. Anna mun mini nehdä. Viimeinen vlogipäivä huhtikuuta. Mä ehkä kerkeen tekemään. En mä tiedä. En mä tee. Muistatko sä mitä mä tänään sulle lupasin? No. Et pelataan tänään. Jep. Mä luulen et sä et taida jaksaa. En. Ehkä me ei nyt silti ruveta pelaamaan. Näin myöhään. Ei kun pelataan joo. Silti ruvetaan pelaamaan. Huomenna päivällä vois mennä lenkille. Joo, silloin voidaan mennä lenkille. Se oli ihan hyvä, että hoidettiin tämä kyläilyasia tässä. Joo. Oli kiva ohjelma. Joo. Ensimmäinen vappu oli mietitty kaverilla. Työkaverilla. Mut joo, mä varmaan jatkelen elastista kuunnelua, että joo, summaro. Aurinko käskee teitä tilaamaan minun kanavani nimeltä Jonttu Loks.